Elämme varsin oudossa maailmassa. Minulle on aina opetettu, että sillä ei ole väliä, kuka sinä olet, vaan miten hyvin osaat laskea. Jos meillä on matematiikan koe, niin ei kiinnosta, että mitä sinä edustat, oletko sinä kommunisti ja näin edespäin. Jos lasket laskut oikein, niin sitten ne on oikein laskettuja laskuja. Ja samoin sitten, kun sinä teet sen matematiikan kokeen, niin se oikea vastaus on oikea vastaus riippumatta siitä, oletko sinä muistanut joskus tehdä videon vaikka feminismikritiikistä. Sain vaateita siitä, että minun tulisi tasapuolisuuden nimissä kritisoida feminismiä, koska kerran olen kritisoinut Jukka Hankamäkeäkin. Vaatimus oli erikoinen, sillä olen nähnyt, että olen tehnyt useampia videoita feminismistä kuin mitä olen tehnyt Jukka Hankamäestä. Osittain näissä varmasti on se ajatus, että ihminen ei ole joko tutustunut minun tuotantooni tai sitten hänellä on hyvin omituinen vaatimus siitä, että mitä kritiikki ylipäätään tarkoittaa. Ja jos on maltillinen feminismiä kohtaan eikä pidä kaikesta, mikä feminismissä tulee ja esittää tämän, niin se ei riitä vielä kritiikiksi, koska se täytyy bashata ja jauhottaa riittävästi. Näitä vaateita tosiaan tuli joka tapauksessa ja on ilmeisen kauheaa, miten feministinen postmodernismi ja muu vastaava saadaan vedettyä läpi. Että ihmiset eivät ole analyyttisiä ja tieteellisiä, vaan menevät tämmöiseen hörhöttelyyn. Ja lisäksi on ilmeisesti tosi epäreilua ja epätasapuolista minulta omalla ajallani libertaarina käsitellä sellaisia aiheita, jotka sattuvat itseäni kiinnostamaan, koska jotta minä olisin kunnon libertaari enkä kommunisti, niin minun tulisi tehdä niin kuin yhteisö minun ympärilläni huutaa tai jotain. Etenkin siis näkisin, että tämä tämmöinen tasapuolisuusharha on tosi tyhmä asia ja se on meidän yhteiskunnassa tosi laajasti pilalla. Kaikki pseudotieteet menestyy nimenomaan sillä, että otetaan lääketieteen tohtori, jolla on ailansa huippututkimusta, ja sitten otetaan siihen rinnalle semmoinen kaveri, joka on googlannut 3 kuukautta internetissä, ja on sellainen fanaatikko, että käyttää ihan liikaa vapaa-aikaansa tähän. Ja sitten ne keskustelemaan laitetaan, ja sitten jokainen saa luoda oman mielipiteensä tämmöisestä julkisesta debattitilanteesta, missä siis on lähinnä, että nämä tyypit pistetään edustamaan puolia ja identiteettejä, ja sitten siitä saadaan viihdettä, ja kaikki on loppujen lopuksi sitä mieltä, mitä ovat ennenkin olleet, ja niin edespäin. Joku voisi jopa sanoa, että jos osaa jotain, niin kannattaa kritisoida sitä, ettei välttämättä kannata huseerata osaamisalueensa ulkopuolella. Tämä voisi yleisesti ottaen olla ihan hyvä argumentti. Esimerkiksi on selvää, että mä oon saanut mun seurakuntanuori vuosina, joita siis oli lukuisia, tosi paljon kokemusta kristinuskosta, jolloin tässä tavallaan on just se, että kun mä kritisoin kristinuskoa, niin mä tiedän siitä tosi paljon. Mutta sitten jos mä menen kritisoimaan islamia, niin se jää tosi helposti sille Google-tutkimustasolle. Ja tässä mielessä tämä ajatus siitä, että jos sä osaat jotain, niin tee sitä enemmän, on hyvä asia. Eli tavallaan semmoinen epätasapuolisuus voi kertoa vaan siitä, että sä oot fiksu ja sä teet niitä asioita, mitä sä tiedät, että sä teet oikein. Sä teet laskuja oikein sen sijaan, että joku tulee huutamaan, että ei noi sun laskut voi merkata mitään. Ne on varmasti väärin laskettu, kun sä et ole tehnyt jostain tuosta toisesta aiheesta jotain juttuja. Mutta tietysti tämä voisi olla hyvä argumentti joltakulta muulta kuin minulta, koska minähän luonnollisesti osaan vain kaikesta kaiken aina. Ja tartun mielelläni sitten erinäköisiin aiheisiin. On kuitenkin silleen vähän omituista, koska mä en ole saanut tosiaan mitään palkkaa siitä, että mä tekisin jostain tietystä aiheesta jotain, joten mun pitäisi jotenkin käyttää mun omaa aikaani pro bono jonkun hassun vaatimuksen takia, koska joku ulkopuolinen vaati. Ja tässä on vaan ongelmana se, että jos tällainen tasapuolisuuskuplautuminen on, niin miten mitään voi kritisoida ekan kerran? Jos sä et saa kritisoida Hankamäkeä, jos sä et ole kritisoinut feminismiä, niin jotta se olisi oikeeta se tasapuolisuus, niin se vaadittaisi kaikilta. Eli tämä Jannu, mikä mullekin kävi sanoa, että sä olet moittinut Hankamäkeä, niin sä et saa sitten tehdä näin, kun sä et ole tasapuolinen, sä et ole moittinut myös feminismiä. No okei, sit sulta täytyy itältäs löytyy näitä molempia yhtä paljon, tai ja sen vaatimuksen pitäisi mennä myös toisen puolelle, ja sillä olisi näyttöä siitä, että tämä kaveri käy myöskin kaikkien feministikriitikoiden puolella sanoa, ei, sä et voi kritisoida feminismiä, jos sä et ole kritisoinut Hankamäkeä. Ei näytä tältä. Eli tämä tasapuolisuus tavallaan selkeästi on epäsymmetristä. Joku internetpaska käy vaatimassa jotain, vaikka hänellä itsellään ei olisi kykyjä yhtään mihinkään. Hauskintahan tässä tavallaan on se, että
Mä oikeastaan voin tehdä tosi helposti tämän feminismikritiikin, koska mä luen mun kanssa erimielisten teoksia. Ja tämän vuoksi mä pystyn tosi helposti tuottamaan kriittistä materiaalia, jossa kritisoin vaikka pikapseudotieteilyä ja muita vastaavia ääliömäisiä elämäntapoja, joita harjoittavat ovat rassukoita, joiden ei välttämättä pitäisi tehdä mitään muuta elämässään kuin miettiä, että voisivatko tehdä muunlaisia uravalintoja. On tavallaan kädetöntä tosiaan sekin, että kun se kriitikko tosiaan tuli tänne, niin se ohitti kaikki ne argumentit, mitä mä sanoin. Se ei välittänyt yhtään mitään sitä, mitä mä oikeastaan olin sanonut. Se päähuomio vaan se justiinsa, että sä et ole käsitellyt tuosta toisesta aiheesta, sä et ole käsitellyt tuosta toisesta, what about. Niin se, että mulla on joku nimetty teos, josta mulla on suoria sitaatteja, niin hän vaati sitten, että ollakseni tasapuolinen, niin minun tulisi antaa kritiikkiä jostain anonyymistä kuvitellusta teoksesta, tai en olisi reilu. Ja tämä, että tämä teos on anonyymi, on aika kuvaava, koska tätä epäsymmetriaa kritiikeissä voidaan selittää myös toisella tavalla. Voidaan ajatella, että sulla on tasapuolinen ihminen, joka tarttuu tietyn tyyppisiin idioottimaisuuksiin aina kun sen näkee. Ja tällaisen tasapuolisen, äärimmäisen fiksun ja kaikesta nerokkaasti vain kaiken tietävän ihmisen ongelmana voisi tällöin olla se, että poliittisen kentän tietyssä päässä vaan on kaikesta eniten niitä typeriä näkemyksiä esitteleviä typeriä ihmisiä, joilla on maailman typerimmin ja epäeettisimmin valitut ammatin valinnat. Mistä johtuen sieltä on löydettävissä eniten jutun juurta ja ääliöitä ja nettikommentoijia, jotka ovat ääliöitä. Ja ilman kirjojen nimiä ja siteerauksia joku abstrakti, kuvitteellinen, miesvihamielinen, feministien meidän verorahoilla tuottama ajatuspajakirja olisi jotenkin, että jos sä et ole moittinut tällaista, niin sä et voi moittia Hankamäkeä. Siis anteeksi mitä, tämä sun vaatimus on aivan liian täsmällinen toimijakseen ilman tarkkaa referenssiä. Et jos tällaista kirjaa ei ole, ja sä et voi sanoa nimeltä, että tässä se kirja on, niin se kertoo tavallaan siitä, että joo, tämä epäsymmetria johtuu kenties siitä, että sullakaan ei ole mainita tätä kirjan nimeä, mitä mun mukamas pitäisi tasapuolisuuden nimissä pilkata. Tai koska minä olen hyvä, olen tasapuolinen ja tähän videoon kritisoin feminismiä. Ja tämä feminismikritiikki tavallaan näyttää just sen, että hei, kato, mä pystyn tekemään sitäkin ja mä teen sitä ilolla. Ja tässä mun ei tarvitse tehdä tosiaan mitään uutta, tässä ei ole mitään semmoista, mitä mä en olisi tehnyt useita kymmeniä kertoja, kenties jopa satoja kertoja vuosien aikana. Ja tartunkin tässä sitten kunnolliseen klassikkoon, eli nimenomaan semmoiseen feminismikritiikkiin, mitä mä oon tehnyt tosi kauan ja tosi paljon, ja joka on semmoinen, että aika harva nyt tätä voi nähdä mitenkään feminismin myönteisenä, oikein mitenkään millään kikkailumäärittein. Ja tässä on tosi voimakas tausta. Mä en tiedä, muistatteko te sen vuosituhannen alkupuolen, milloin feministeille naurettiin tosi paljon, koska niillä oli tullut ihan hölmöjä ajatuksia siitä, että miten tiede on fallosentristä. Minä muistan, minä luin kirjoja jo silloin. Sen takia kykenen elämään ja muistamaan aika paljon erinäköisiä juttuja. Ja muistankin sellaisen ajattelijan kuin Louis Irigaray. Ja Louis Irigaray sai tuohon aikaan tosi paljon kritiikkiä. Esimerkiksi tämä postmodernismikriittinen Noretta Koertritken A House Built on Sand kritisoi Irigrayn teoriaa tieteestä tosi voimakkaasti. Myös Richard Dawkins kritikoi Irigrayn näkemyksiä kirjassaan A Devil's Chaplain. Ja tietysti tämä Devil's Chaplain oli semmoinen, että yllättäen tämmöinen vuosituhannen alkupuolella elävä ateisti, tai no silloin agnostikko, niin on tämmöisiä juttuja lukenut. Näitä kirjoja oli tosi paljon, ja mä nyt en viittaa useampiin kuin noihin pariin, mutta mä sanon vain, että tämä oli sellainen ilmiö siihen aikaan. Ja tämä oli tosi tärkeä juttu, koska silloin kritikoitiin tosi paljon ja ihan syystä sitä, miten feminismi ja postmodernismi ja muut tämmöiset mannermaiset filosofiat on syvissä ongelmissa tieteen kanssa relativisoidessaan asioita. Asiat ei palaudu tieteeseen ja jotenkin se ei korvaudu laatuun, vaan mielipiteilyyn. Jännä juttu. Ja tässä tämmöinen klassikkokritiikki tuli tätä Irigrayn This Sex Which Is Not One -teokseen. Ja tämä on siitä hauska juttu, että monesti ihmiset ainoastaan viittasivat tähän Irigrayn turbulenssiteoriaan, eikä tuohon kirjaan, eli se on tavallaan jännä juttu, että se Irigrayn se
turbulenssiesimerkki nousi niin semmoiseksi leimalliseksi, että kaikki tiesi, että Irigray teki sen turbulenssiargumentin. Ja sitten on sai oikeasti vähän tentata, että onko sä koskaan käynyt edes lukemassa sitä This Sex Which Is Not One -teosta. Ja tämä tavallaan muistuttaa just sitä, että nämä on omanlaisensa kysymys. Mutta joka tapauksessa tämä Irigrayn pointti on tavallaan aika simppeli. Hyvällä ja pahalla ja erityisesti pahalla. Eli Irigray näki, että fyysikot eivät ymmärrä nesteitä, koska ovat miehiä tai keskittyneitä miesfilosofiointiin ja miestieteen tekoon. Hänestä syynä ei ole se, että Napier-Stokesin yhtälöissä on erityisluonteet ja niitä on tosi vaikea kuvata matemaattisesti. Hänestä syynä ei ollut se, että kiinteiden kappaleiden taustalla on tavallaan se, että kun on vähän muuttujia, niistä tulee matemaattisesti yksinkertaisia. Hän näki, että syynä on se, että nestemäisyys assosioituu feminiinisyyteen, ja kun miehiset sukupuolielimet tulevat koviksi ja suoraviivaiseksi, on naisilla sen sijaan avautuma, joka vuotaa erilaisia nesteitä, ja nämä idealisoinnit on sitten ihmisillä mielessä, kun he tekevät miehinä tai naisina tiedettä, ja miesten idealisoinnit omasta kikkelistä on sitten päätyneet kuvatuiksi matematiikkaan. Eli Irigrayn mukaan matematiikka käsittelee fysiikassa nesteitä redusoimalla sitä vähän niin kuin se koostus oikeasti aineesta, jotka on sitten rigidiä ja muutoin tämmöistä maskuliinista. Eli esimerkiksi nesteelle kuvitellaan erinäköisiä ohuita kerroksia, jotka sitten toimii suhteessa toisiinsa, ja näistä sitten saadaan kompleksisesti rakennettua tämmöinen nestevirtaus, missä nestekäsitteitä yritetään käsitellä kiinteän käsittein, eli toisin sanoen ilmiö on naisellinen, mutta sitä yritetään konseptoida maskuliinisen kielen avulla. Ja hän näkikin, että tässä naisellisuus poistuu yhtälöistä, ja sen takia nämä tiivistykset ei koskaan onnistu. Ja näin nesteille fysiikassa kävi sama kuin naisille yhteiskunnassa, että nesteitä kuvataan kiinteyden kautta ja ylijäämä on vaan ei-kiinteitä, ja näin naisetkin on vaan sitä, että naisia ajatellaan miesten mieskatseen kautta, ja sitten kaikki loppu on sitten järjetöntä ja ongelmallista. Irigrayllä oli muitakin vastaavia näkemyksiä kuin tämä turbulenssiteoria, joskin tämä turbulenssiteoria on tietysti se kaikista suosituin, ja sinne se aika hyvin tiivistyy se hänen perusideansa. Ja Irigrayhän tosiaan esimerkiksi korosti, että suhteellisuusteorian nopeuskeskeisyys teki siitä miesmaailmassa olemista, eli toisin sanoen suhteellisuusteoria on sukupuolittunut teoria. Ja tämmöiset, mä en tiedä millä, mä nyt kauniisti kuvaan tämmöisiä rakennelmia, on semmoisia, että joo, mä kykenen lukemaan ne sanat ja mä ymmärrän, mitä se ihminen, mitä helvettiä. Tämän tyyppiset jutut on niitä, jonka takia mä en ole koskaan kovin paljon tykännyt toisen aallon feminismistä. En filosofiana varsinkaan, ja se ei toisaalta myöskään siis yleisesti ottaen ihan suoraan sanoen ihmisinä. Et siinä on, se tuottaa ongelma ihmisiä ja siinä on ongelma filosofia, ja se ei ole hyvä kombo. Se olisi niin kuin mahdollisuus onnistua ja epäonnistua kahdella akselilla, että sä feilaat molemmissa. Ei minulta hirveästi respektiä tällaisille. Irigrayn ajatuksissa toki on jotain semmoisia juttuja, jotka on ihan hyvä ottaa huomioon. Tärkeä huomio nyt on se, että Irigrayn näkee, että on ajatus miehistä ja naisista tällaisina essentiaalisina ja keskenään erilaisina olentoina. Ja tätä kautta tulee semmoinen ihan ymmärrettävissä oleva suhtautuminen naisiin, joka on huomattavasti järkevämpi kuin hänen suhtautumisensa nyt vaikka fysiikkaan. Tässä taustalla on tavallaan se, että jos sä otat naisia, jotka on erilaisia kuin miehet, ja sitten sä pistät ne naiset semmoiseen yhteiskuntaan, missä niiden vapaus mitataan sillä, että ne tekee samanlaisia asioita kuin miehet tekee, niin siinä vaiheessa se naisten tilanne ei ole kauhean hyvä, koska ne joutuu tavallaan menestymään miesrooleissa. Ja tässä nähden Irigrayn feminismissä on sellaisia ihan hyviä ajatuksia, jotka tulisi ehkä sympaattisesti ja empaattisesti kyetä ottamaan huomioon. Eli tiiviisti Irigrayn näkemyksessä tässä maailmassa on vähän sama ika kuin mikä mun silmissä tekee tästä Disneyn pienestä merenneidosta aika kamalan. Eli Arielhan menettää itselleen ominaisen uimiskyvyn ja kehon ja menettää äänensä voidakseen sopeutua miehen maailmaan mykkänä, rammahkona ja enemmän tai vähemmän väkisin suudeltavana. Että hän on halun kohde ja hän on hiljaa ja hän näyttää sievältä ja voi katsoa hänen silmiään. Voi että. Hän myökyttelee, kun joku onnistuu pitkällisesti löytämään hänen nimensä.
ja tätä kutsutaan kommunikaatioksi. Joo, ei tämä kauhean kivalta tunnu. Tämä kuitenkin sitten avaa tavallaan sen, että toisen aallon feminismin ongelma on tavallaan tämä sama. Eli kun sulla on tämmöinen sukupuolidualismi, niin se helposti sodan kaltaistaa tilanteen. Eli sulla tulee se, että ne naiset on tommosia ja ne sitten sä kuvaat niitä viholliskuvana. Ja sitten sä kuvittelet, että se on tasapuolista, kun sä edustat toista puolta kuin se toinen sotapuoli. Sä kuvittelet, että se on jotenkin parempi. Et nyt se on tasapuolistettu se taistelukenttä. Noi on ääliöitä ja mä oon ääliö takaisin ja nyt kaikki on silleen kunnossa. Way to fucking go, ihmiset. Että silleen, me ollaan onnistunuttu sen takia, että me ollaan ihan samanlaisia kuin noi toiset, miten me vihataan yli kaiken, koska ne on niin kamalia demonstroitavista syistä. Tätä te niin pidätte onnistumisena ja tämmöiset asenteet teillä ilmiselvästi on takana, kun te rupeatte vaatimaan tasapuolisuutta kritiikkeihinkin. Toisen aallon feminismin ongelmaksi voidaan nähdä just tämmöinen sukupuolten sodan kaltaistamiseen tilaan laittaminen. Ja tämä näkyy itse asiassa aika jännästikin, koska naiset tässä toisen aallon feministissä rakensivat semmoisia naiskerhoja, jossa oli tärkeämpää äänestää naista kuin parasta tyyppiä. Ja tämä on silleen hirmu hankala juttu, koska mä oon kasvanut itse semmoisessa perheessä, missä on tavallaan semmoinen omanlaisensa tasa-arvo aika voimakasta, johtuen siitä, että tosiaan mun äiti on omalla tavallaan ihan äärimmäisen oikein pelottava ja voimakas tyyppi. Ja sitten mulla on paljon ollut sisaria ja muita tällaisia, niin mä oon joutunut elämään semmoisessa naisympäristössä, että mä joudun tavallaan tulemaan toimeen siinä. Niin kyllä mä niin kuin sanoisin, että mulle on aika luontevaa tavallaan ajatella just sillä lailla, että sillä ei ole väliä, ootko sä tyttö vai poika, vaan sillä on väliä, että miten sä lasket ne laskut. Mutta sitten taas esimerkiksi mun anoppi on semmoinen, että hänen feminismi on sitä, että tulee ensin olla lojaali sukupuolelle, ja tätä kautta tulee ajaa naisten asiaa tämmöisestä sisaruusnäkökulmasta. Ja tässä on just se, että et sä valitsekaan sitä presidenttiä tai poliittista puoluetta tai ehdokasta, joka edustaa sun mielestä parasta Suomea naisille, vaan sun täytyy ensin äänestää sukupuolta akanaista. Ja tämä sisaruusnäkökulma tuo mulle tosi voimakkaasti mieleen ne semmoiset maskuliinismatsopelleilevät fraternitiutut, joita en pidä eettisenä asiana, vaikka tosiasiassa on just niitä kaheleita, joiden tempauksiin mun kaltaiset ihmiset varsinkin nuorempana saataisiin lietsottua ihan suoraan. Ja mä tykkään kaheloida just tuolla tavalla ja tämä on vaan siis se, että vaikka minä teen sitä, niin se tarkoita sitä, että tässä on joku, jota haluaisin tukea. Joo, pojat on poikia, joo, mutta ne pojat on myöskin kusipäitä, jos ne tekee noin. Et se ei ole niin kuin toisiaan pois sulkeva se, että pojat on poikia, että siinä olisi negatiivisia elementtejä, ellei poikuus sitten ole jotenkin maksimaalista täydellisyyttä maailmassa, mitä epäilen, että ei ole. En ole löytänyt yhtään uskottavaa teoriaa, joka sanoo, että maskuliinisuus on 100% hyvyyttä ja kaikki tästä poikkeaminen on syntiä. Tämä onkin hauska tässä, kun katsoo tätä toisen aallon feminismiä, koska kun Eerola on kirjoittanut arvostelun tämmöisestä kirjasta, joka on toisen aallon feminismin historiikki, joka taas on toisen aallon feminismin kirjoittama, niin jopa tässä tulee selkeästi näkymiin just se, että joo, tässä paljastuu ja paistaa tämmöinen irigreiläinen tai irigreiläisehkö maailma, jossa naisilla on tarve siihen, että kun yhteiskunta on miesyhteiskunta ja miehet ei kuuntele, ja miehet dominoivat esimerkiksi keskustelussa ja mies selittää ja puhuu päälle, niin kaukana miehistä syntyy luottamuksellinen tila, jossa sai puhua turvassa itsestään ja samalla kunnioittavasti kuunnella toisten kokemuksia. Ja tähän tietysti kuvaa just tätä tällaista sisaruutta. Mutta sitten samanaikaisesti tästä paljastuu tästä kirjasta just se, että kyllä nämä feministit on ihan hemmetin häijyjä toisilleenkin. Eli mä oon aina vähän ollut huvittunut, kun feministit sanoo nykyään silleen, että kaikki voi tulla feminismiin mukaan ja me ollaan tosi itsekriittisiä, mikä on silleen, miten jos te vaan leväätte ovet ja sanotte kaikille, että tervetuloa. Niin tämä itsekritiikki koskee erityisesti tätä toisen aallon feminismiä kyllä, koska itsekritiikiksi, jossa feministit moittii toisia feministejä, on ylikohtelias poliittisesti korrektisti muotoiltu tapa kuvata sitä, mitä tämä Eerola spektaakkeli yhteiskunnassaan kuvasi. Kun jossain ryhmässä luotiin uusi teoria, se muuttui pysyväksi laiksi, jota ei saanut kyseenalaistaa. Jos halusikin kyseenalaistaa jonkun teorian, sen sai tehdä jossain muussa ryhmässä. Näin jatkuvasti syntyi ja kuihtui lukuisia feministisiä ryhmiä.
feministinen liike olikin jatkuvassa sotatilassa itseään vastaan. Ja siellä tunnettiin muun muassa tällaisia kilpailevien feministien maineenlokkaamiskampanjoita, jotka nykyään on siis tosi tavallisia, joku voisi kutsua maalittamiseksi. Ja tavallaan tässä näkyy, että tällainen maalittaminen on tämmöinen, mitä toisen aallon feministisisaruudessaan tekee väärän koulukunnan toisen aallon feministille. Ja tämä on tosi tärkeä juttu, koska me ruvetaan miettimään tätä irigreitä ja toisen aallon feminismiä, ruvetaan miettimään, että onko tämä jotain, mitä meidän tulisi laittaa oleellisesti samanlaisena, jonain tasapainottavana voimana Hankamäen yhteyteen, niin oikeastaan kyllä. Siis ihan oikeasti. Siis jos ruvetaan miettimään, mikä filosofisesti erottaa tämmöisen irigreiläisen hörhöttelyn Hankamäestä, not much. Oikeasti. Jos me otetaan ihan vaikka tähän alkuun tämä hyvin hieno lainaus Jukka Hankamäen Enkelirakkaudesta. Niin joo, se aika helpolla tavalla demonstroi ja muistuttaa siitä, miten myös Hankamäellä on tämmöinen irigreimäinen syvä ajatus tiedon ja olemisen ja tieteen sukupuolisuudesta. Filosofia, tiede ja muut ajattelut on sidottavissa siihen, että oletko sinä nainen vai mies ja oletko sinä homo vai hetero. Jos näin ei ole, enkelirakkauskirjaa ei voida kirjoittaa. Sukupuolielinten rakennekin on osana molempien perusteluja. Lisäksi huomautan, että enkelirakkaudessa on myös kokonainen luku, luku 7, jonka aihe on kuinka naturalismi, egoismi ja utilitarismi seuraavat heteroseksuaalisesta valtakulttuurista. Joka muistuttaa just siitä, miten Luz Irigray kirjoitti siitä, miten suhteellisuusteoria on sukupuolittunutta. Ja tästä täytyy vaan muistaa just se, että luonnontieteelliset teoriat on naturalistisia teorioita, ja tavallaan se synonymisaatio tässä on aika usein hyvä tehdä, jotta sä tajuat, että yleisesti ottaen tosi monet tämmöiset mannermaiset filosofit arvostaa luonnontieteet just sellaisella tavalla, että jos ne ei tykkää jostain luonnontieteellisestä yksittäisestä teoriasta tai isommasta viitekehyksestä, niin ne kutsuu sitä naturalismiksi. Eli tavallaan siis naturalismi on karkeasti jotain monisyinen filosofinen kritiikin kohde, joka on just se, että se on sitä luonnontieteellistä osiota, josta tämä kirjoittaja filosofi itse ei tykkää. En pidä tällaista kauhean arvostettavana ja muistutankin juuri siitä, että jotenkin se on jännää, että kun sen silmän avaa sille maailmankuvallisuudelle ja muulle, niin miten se semmoinen tieteestä ja se rajoitteista hohkaaminen ei johdakaan siihen, että nyt keskustellaan entistä järkevämmin ja paremmin argumentein, vai päinvastoin se näyttää siltä, että se pienikin yritys jonkinnäköiseen täsmällisyyteen rupeaa rinnastumaan johonkin, jota ei voi rinnastaa mitään, mihin joku tiede tai tiedemies tai filosofi tai mukaan on suoraan sanonut, että se palautuu lähinnä tämän ihmisen omaan mielipiteilyyn ja hänen tietysti oppikavereittensa mielipiteilyyn. Mutta tietysti yllätys ei ole yllätys, eikä se saisi olla kenellekään mikään yllätys, sillä Irigrayn filosofia ei ole missään tyhjössä. Hänellä on aatehistoriallinen tausta. Irigrayn filosofia nojaa voimakkaasti eksistentiaaliseen fenomenologiaan. Tässä Irigray nojasi lähteittensä ja muiden vastaavien juttujen perusteella muun muassa sellaisiin ajattelijoihin kuin Martin Heidegger, Maurice Merleau-Ponty ja Emmanuel Levinas. Arvaa, kuka muu on myöskin fenomenologi, Jukka Hankamäki. Esimerkiksi dialoginen filosofia ei olisi olemassa ilman voimakkaita vaikutteita Levinasilta. Sä avaat sen dialogisen filosofian ja sä katot, että Levinas sitä, Levinas tätä, Levinas tota. Ja tätä kautta ei ole mitenkään yllättävää, että hän luo sukupuolikeskeisiä filosofioita, jotka on rakenteellisesti hyvin lähellä Irigrayta. Hankamäkinäisessä dialogisessa filosofiassa hän myös tietysti arvostelee postmodernistista, jälkistrukturalista ja queer-teoreettista ajattelutapaa koulukuntaisuudesta, ja siinä sitten moitten keskiön pääsee tämä kaksiarvoisen sukupuolieron kiistäminen. Ja tämä on tavallaan se juttu, että moni aina liittää, että Irigrayhän oli tuommoinen kamala, feministinen, postmoderni tyyppi. Mutta ei mitä Irigray teki. Irigrayhän nimenomaan nojasi siihen kaksiarvoiseen sukupuoleen. Ja tämä muistuttaa just siitä, jos me nyt katsotaan tätä tuoreesti yleisestä levityksestä poistunutta mahapaineista uustuotantoa, niin se herra Hankamäen lähdeluettelo kertoo just siitä, että aatteellisfilosofinen ydin on yhä edelleen tosi vahvasti semmoista, että siellä nojaa
ajatukset niihin täsmälleen samoihin pönkkiin, miten ne nojas irikreilläkin. Eli ihan samaa ajattelua oikeasti. Toki siis ymmärrän, että jos ei seuraa perustelurakenteita, vaan on tämmöinen johtopäätös, dogmaatikko, jolle esimerkiksi se, että joku sanoo, että olen libertaari, ei ole sitä, että hei, katsotaan, minkä näköisiä libertaareja, argumentteja ja mielipideeroja saatetaan saada samoihin kysymyksiinkin. Vaan se on silleen, että koska sinä olet libertaari, niin tulee tämmöinen johtopäätösdogmaatikko, joka sanoo, että ollaksesi libertaari, sinulla täytyy olla tämä mielipide. Ilman, että sitä on sidottu niin, että ollaksesi libertaari, niin sä et voisi keksiä mitään muuta vaihtoehtoa tuohon kyseiseen kysymykseen. Yleensä menee just siihen, että tämä näkemys on yhteensopiva libertaarin kanssa, joten mikään muu ei sovi yhteen libertaarisen ajattelun kanssa tässä samassa kysymyksessä esimerkiksi, mikä on siis ihan täysin käsittämättömän tyhmä. Ja tavallaan kun sä rupeat yhtäkkiä katsoa tätä, niin sä näet, että joo, meillä on tällaisia retorisia käsien heiluttelijoita, jotka on tällaisia johtopäätösdogmaatikkoja, jotka ei koskaan mieti perustelurakenteita, vaan ainoastaan sitä, että miten saadaan oikeat mielipiteet, vaikkapa maahanmuuttokritiikki. Tästä syntyy tavallaan se, että on siis perustelurakenneihmisiä ja retorisia ratkaisuja korostavia ihmisiä. Ja nämä on loogisia ja järkeviä, ja nämä on mielipiteilijöitä, jotka on päättäneet ensin, mitä mieltä he ovat, ja keksivät sen jälkeen kikkoja, miten voivat manipuloida sen siihen päälle. Arvatkaa, kummat ovat korkeatasoisia, kunnioitettavia ihmisiä, ja arvatkaa, kummat mun silmissä todellakaan eivät ole. Kas noin. Ja kun me ruvetaan miettimään, miten meillä on semmoinen ilmapiiri, missä Hankamäki palauttaa pois postmodernismista ajattelua, että nyt me ollaan hienossa kaksarvoisessa sukupuolessa, ja sitten samanaikaisesti sitten Irigrey on tuomassa hirveätä relativismia peliin, kun pitäisi olla erikseen joku naistiede. On aika selvää, että tämä kertoo just siitä, että miten niillä sanavalinnoilla voidaan ohjata ajatuksia. Ja just sen takia on tosi ankaran tarkasti katsottava, että milloin ihmiset puhuu luonnontieteestä ja milloin ne puhuu sen kanssa synonyymisestä naturalismista, jolloin on vain negatiivisia konnotaatioita. On aika selvää, että Hankamäen enkelirakkauden idea lyö sekä sukupuoli että sukupuolinen suuntautuminen edellä, niin että nämä pistetään epistemologian ytimeen. Eli se, että oletko sinä mies vai nainen, oletko sinä homo vai hetero, lyödään epistemologian ytimeen yhtä tiukasti kuin mitä Lucy Rigray teki sen naisen ja miehen kanssa, kun hän selitti, miten turbulenssi on epäonnistunut, koska sitä yritetään lähestyä miesajattelun kautta. Hyvin vahvasti, melkein kaikesta samaa mieltä. Tämä samanlaisuus ei ole sattumaa, koska niillä on yhteiset oppiisat. Mun on mahdotonta moittia Irigreyn tyylistä feminismiä ja Hankamäkeä erikseen. Aina kun mä moitin Hankamäen ajattelurakenteita, mä tulen moittineeksi Irigreyn tyylistä feminismiä, jopa silloin kun mä en tätä eksplisiittisesti lausu. Näin ollen kaikki mun kritiikit aina on tasapuolisia, koska niissä on aina mukana sekin puoli, jota minä en jaksa ääneen erikseen muistuttaa jokaisen kerran. Molempien ongelman kohde on sama. Molemmissa on sama kritiikin aihe, se ajattelutapa, se irrottautuminen luonnontieteestä. Kuainelaisena naturalistina mä näen tämän aika vakavana irrottautumisena kaikesta, mikä voi pitää sisällään niin sanottua tietoa, ja mullehan tämän tiede- ja tietoverkon ulkopuolella ei ole mitään. Ja lopuksi, ihan vaan koska voin, koska Hitler.